Isonsyöttäjän mökkikylää. Havaitaan, että täällä nämä mökit on rakennettu isosta honkapuusta. Ja siinä on yleensä 2 päätä ja tuolla toisella puolella on toinen samanlainen. Tämä on valtavia mökkejä havaittu. Nämä on kuulemma venäläistä kelohongasta tehty. Tällä alueella on 1500 mökkiä. Se on ollut valtava liikenne silloin, kun näitä mökkejä on tehty. 80-luvulla on ruvettu rakentamaan tätä hiihtokeskusta ja tätä mökkikylää. Alkuaan tuolla jossakin Kurun pohjalla oli ollut ainoastaan 1 mökki opettajajärjestöllä lomavietopaikkana. Pieni polku johti tänne Isonsyöttäjän huipulle. Kurussa kulkivat vapaana porolaumat ja jossakin hätääntynyt riekko päästi monaussarjansa. Nyt kun ihminen tänne on tullut, niin on kuin tikka olisi kaivannut koron männän kupeeseen. Maisema on muuttunut ja viime viikollakin hiihtoloman loppupuolella täällä oli kuulemma ollut 1500 laskettelijaa, 30 linja-autoa. Lapin suurmies Jorma Terentiev on osannut tehdä tästä kaikesta rahaa tuottavan sammon. Maisemat pitäisi olla kuulemma upeat täältä, mutta niin kuin nähdään, valtavat lumikinokset estävät näkyvyydet ja useimmiten täällä tähän aikaan vuodesta 21. huhtikuuta on hyvin sumuista, mutta nyt hieman enemmän on näkyvyyttä tuolla. Mutta esteet on. Tämä on mielenkiintoista, kun tätä sanotaan tunturiksi. Niin kun havaitaan ihan tänne laajalle asti. Laajalle asti on kasvua. Kertovat, että aivan tuolla huipulla on kuulemma laki paljas, niin kuin tunturilla pitäisi olla. Minusta tämä tuntuu melkein vaaralta, jospa tämä tosiaankin onkin vaaran ja tunturin lapsi. Tykkylumet puut ovat katkenneet ja kasvu on täällä niin kuin Lapissa voisi olla heikkoa, mutta se on nähtävissä, että kuusi. Täällä ei ole sellaista kasvuvyöhykettä näkyvissä kuin Lapissa. Kuuset kasvavat ihan tänne ylös asti. Tämä korkeus on vain 432 metriä, eli kasvusta nämä kasvuvyöhykkeet täällä ilmeisesti ei vielä näy sillä tavalla kuin pohjoisessa. Kun vanha mies uskottaisi kiivetä tänne lumikasan päälle. Työ 75-vuotiaat, mutta tähän avautuikin näkyvät jo ihan toisenlaisia. Panoraama. Tuolla ilmeisesti on sitten Isonsyöttäjän tai Pikkusyöttäjän rinteet. Se on tähän aikaan vuodesta jo kiinni. Siellä kuulemma paikallista koulua pidetään. Sen verran täällä on asukkaita vielä ja lapsia, että koulukin on olemassa. Hiljaista täällä on. Jos näitä mökkejä on niin kuin, se on ihan kuin Pohjanmaan raitti, että tienvarsi on täynnä taloja. Niin hiljasta on. Mutta mökit ovat isoja ja komeita. Otan vielä kuvan sitten tuolta alhaalta, kun pääsen sinne. Täältä näyttää tähän aikaan Isonsyötä.